Paikalla, kyllä. Erinomaisen kaunista iltapäivää, arvoisa yleisö. Tervetuloa tälle areenalle, jossa keskustellaan seuraavaksi rahasta. Suomihan on sitoutunut olemaan hiilineutraali vuoteen 2035 mennessä ja samalla kasvatetaan kilpailukykyä vihreän siirtymän globaalissa kilpailussa. Ja se puolestaan vaatii investointeja ja niistä me puhumme tällä lavalla. Ja saimme ministerinkin mukaan edellisistä riennoista. Tervetuloa meidän panelisteillemme. Tervetuloa ympäristö- ja ilmastoministeri Kai Mykkänen. Kiitoksia, oikein mukavaa. Taisi tulla vähän hoppu. No se valitettava usein näissä on, mutta mä olin kuule todistamassa vihreätä siirtymää ihan käytännössä, mutta palataan siihen kohta. Ah, selvä, tämän teemme. Sitten mennään sinne toiseen laitaan. Tervetuloa Freyr Battery Finland Oyn toimitusjohtaja Tuur Stendahl. Kiitos paljon. Tervetuloa myöskin teollisuusneuvos Terrafame Oyn hallituksen puheenjohtaja Lauri Ratia. Kiitos, mukava olla täällä. Ja tervetuloa Advenilta johtaja Teemu Helistekangas. Kiitos, kiitos. Mä ajattelin nyt ottaa tähän alkuun tämmöisen henkilökohtaisen yllätyskysymyksen. Kertokaa henkilökohtaisessa elämässänne, mistä vihreän siirtymän teosta te olette erityisen ylpeitä? Kuka haluaa aloittaa? Kai. No kyllä mä kieltämättä olen siitä ylpeä, että sain vaimoni, joka on kuitenkin eläinlääkäri ja sitä kautta oli opiskeluajoista tottunut jo pitkiä matkoja kestävään erikoisfarmariautoon, eläinlääkintäautoon, niin sain hänet silloin jo melkein 15 vuotta sitten käännytettyä niin muutenkin tämmöiseen vihreän siirtymän ideologiaan, niin siihen, että me otettiin perheen ainoaksi autoksi täyssähköauto silloin, kun se oli vielä tosi kummallista, eli 2013-2014 aikoihin. Ja siitä lähtien me ollaankin Nissan Leafeillä perheen ajot ajettu. Joo. Että et sinänsä se on ollut mikä nykyään on yleisempää, vaikkakin vieläkin tietysti murrosvaiheessa. Joo. Ennakkoluulottomuutta. Tuur. Ehkä tämä viimeisin nyt on ollut, kesämökille ollaan hankittu aurinkokennot, että sitä kautta niin kun saa sitten sähköä sieltä ja pystyy lataamaan sen sähköauton aurinkovoimalla. Niin. Lauri. Mulle, jos se henkilökohtaisessa elämässä on, niin ruokakulttuuri, jota hoidetaan hyvin tarkasti. Mielenkiintoista. Haluatko tarkentaa? En halua oikeastaan tarkentaa muuta kuin, että siirrytään enemmän ja enemmän syömään niin sanotusti vihanneksia ja vegaanista ruokavaliota. Mä voisin tämän teeman kohdalla puhua siitä suurimmasta epäonnistumisesta henkilökohtaisessa. Et ehkä lyhyesti vaan se, että täytyy sanoa, että meillä on kaksi poikaa, 15 ja 12 vuotta, että siinä huomaa sen, että jos haluat jauhelihan määrää vähentää, niin aloita se jo silloin, kun ne syntyy, koska se kaikki jälkeenpäin korvaamiset. Meinaatko, ettei onnistu jälkikäteen? No, varmaan moni on onnistunut, mutta tämä on meillä ollut vaikeampaa. Teemu. Kyllä tämä tulee varmaan varsinkin mun kollegoille suurena yllätyksenä, mutta mä oon innokas kierrättäjä ja hyvin, hyvin tarkka, että mikä purkki menee minnekin astiaan. Ja siitä ripitän jälkikasvua kyllä kovinkin paljon. Ja tämä itse asiassa juontaa hyvinkin kauas. Meillä aikanaan asui 80-luvulla tämmöinen japanilainen Osaka-niminen mies pohjoisessa ja hän kierrätti jo silloin. Ja mun mielestä oli lapsena tosi hieno katsoa, kun hän taitteli kaikki maitopurkit ja laittoi niitä sisäkkäin ja se oli jotenkin niin siistiä. Niin se on jäänyt sieltä asti silloin, kun me ei vielä kierrätyksestä hirveän paljon Suomessa puhuttu. Mutta tämä on semmoinen mun salainen ase. Selvä. Täällä taustalla vähän pärisee. Ei ollut sähköauto. Ei. Oletamme. Sitten mennään vähän likemmäksi meidän päivän agendaamme, eli vihreä siirtymä ja siihen liittyvät investoinnit. Mä haluaisin, että te kertoisitte sellaisen teidän mielestänne erinomaisen onnistuneen vihreän siirtymän hankkeen, joka Suomessa on toteutettu. Ja minkä takia se on ollut sellainen? Lauri on innokkaana aloittamassa. Mä voisin aloittaa. Mun mielestä Terrafame edustaa aivan erinomaista esimerkkiä vihreästä siirtymästä. Me otettiin konkurssipesä yli, joka tietysti teki siinä vaiheessa puolituotta, ja tämä tarina on muuttunut sähköisen liikkumisen mahdollistamiseksi. Se edustaa minusta tämmöistä isoa vihreätä investointia parhaimmillaan, ja sinne on investoitu myöskin erittäin merkittävä summa rahaa, noin 2,2 miljardia, joten se niin kuin edustaa volyymillisestikin niin todella suurta panosta suomalaisen raaka-aineen käytössä ja sen jalostamisessa hyvin pitkälle nimenomaan akkuarvoketjussa, josta varmaan tässä vielä puhutaan lisää, kun mehän mennään eteenpäin. Kyllä. Muita esimerkkejä. Teemu.
Meillä on varmaan ainakin Advenin tavallaan referenssipohjaa, jos miettii, ja varsinkin Suomesta, niin esimerkiksi Naantalissa tämmöinen toteutus, jossa sitten haihdutin kapasiteettia ikään kuin samalla kasvattamalla, mutta vaan teknologiaa siellä vaihtamalla, niin merkittävästi vähennettiin höyryn käyttöä tällä nykyisellä tuolta saitilla, ja tämä höyryhän oli peräisin viereisestä kivihiilen lauhdevoimalasta vielä kaiken lisäksi, ja sittemmin olemme tehneet sitten lisäkauppaa sinne, ja enää sieltä sitä kivihiilipohjaista höyryä ei sitten tule ollenkaan. Mm-hmm. Joo, ja ehkä tästä on hyvä jatkaa, että musta se yksi iso harppaus viimeisen 5 vuoden aikana on se, että sitä kivihiilihöyryä ei oikein Suomesta enää saakaan. Eli niin Naantalissa kuin myös pääkaupunkiseudulla, jossa on 2/3 Suomen kivihiilestä perinteisesti palannut, niin kaikki nämä suuret kivihiilivoimalat on joko suljettu tai tullaan sulkemaan nyt lähivuosina. Ja tietysti näin espoolaiselle varsinkin, kun on tottunut näkemään sen Suomenojan piipun siellä aina horisontissa ja toisaalta Salmisaari siinä Ruoholahden kupeessa niin, ja aina harmitellut niitä tupruja, niin nämä on niin kuin konkreettisia isoja juttuja. Mä itsekin pyrin 10 vuotta sitten eduskuntaan niin, että mulla oli Tapiolassa isoja banderolleja irti kivihiilestä. Ja tähän liittyen se vihreä siirtymä on ollut tietysti ei pelkästään auta, että pistetään voimalla kiinni, vaan se, että me ollaan opittu tuottamaan paljon lisää sähköä puhtain keinoin niin tuulivoimalla kuin myöskin ydinvoimalla kuin muillakin keinoilla ja opitaan varastoimaan sitä pikkuhiljaa. Ja sitten esimerkiksi Espoon osalta niin se, että datakeskuksen hukkalämpö Microsoftin ison investoinnin myötä niin tulee hoitamaan lähes puolet Espoon ja Kirkkonummen valtavasta kaukolämpötarpeesta muutaman vuoden säteellä, niin on niin kuin yksi semmoinen loistoesimerkki, miten me Suomessa tämä pohjoisten olosuhteiden lämpötarve onkin käännetty kilpailueduksi, koska datakeskusten yksi iso ongelma on, miten se hukkalämpö käsitellään ja saadaanko sille mitään arvoa ja näin. Et se sanotaan tämä niin kuin kivihiilestä irrottautuminen ja siirtyminen hukkalämpöjen käyttöön lämmityksessä kaupungeissa, niin on jo nyt voidaan sanoa musta mittakaavassa yhdeksi isoksi onnistumiseksi, jolla myöskin Suomen hiilidioksidipäästöjä on vähennetty ehkä enemmän kuin millään yksittäisellä asialla muutoin. Siellä on vielä Tuurin vuoro. Tässä on nyt ollut nyt Teemu ja Lauri niin sanotusti esimerkkeillään firman miehiä. Niin otatko esimerkin omasta yrityksestä vai tuleeko joku yllätyshanke? Nyt valitettavasti on pakko mennä yllätyksen merkeissä. Omat hankkeet eivät ole vielä siinä kantissa, että niistä voi puhua, että ne on onnistuneita. Mutta totta kai akkuarvoketju on mulla todella lähellä sydäntä, ja jos mennään siihen, niin ehkä semmoinen esimerkki on tämä Fortumin akkumateriaalien kierrätyslaitos, joka otettiin käyttöön viime vuoden puolella. Eli ne ovat edelläkävijöitä Euroopassa, ovat kehittäneet omaa teknologiaa, millä pystytään kierrättämään näitä akkumineraaleja, metalleja, ja se on varmasti se on tulevaisuuden ala. Et nyt niillä on laitot, ne pystyy kehittämään, jatkokehittämään sitä prosessia, ne ovat niin kuin hyvissä ajoissa liikkeellä, ja mun mielestä se on, niillä on hyvä tulevaisuus edessään siinä. Meillä on tarkoitus keskustella tänään erityisesti siitä, että miten jatkossa varmistetaan, että Suomi on houkutteleva maa investoinneille, ja miten myöskin suomalaiset yritykset investoisivat enemmän. Mutta tähän liittyy sellainen näkökulma, että aika paljon nyt on ollut kunnia kuunnella näitä keskusteluja ja myöskin olla niissä mukana. Ja tuntuu siltä, että meitä vaivaa sellainen pieni vaatimattomuus edelleen. Eli emme ole ylpeitä kaikesta siitä, mitä jo osaamme, niin otetaan kuitenkin ennen kuin me lähdetään niitä haasteita etsimään, niin otetaan semmoinen tämmöinen röyhistelykierros, että missä me ollaan tällä hetkellä hyviä, mikä meidän vihreän siirtymän, mitkä on ne voittavat tekijät, mitä meillä jo on. Käydään nämä läpi, niin siitä on hyvä jatkaa haasteisiin. Lauri. Meillä on erinomainen energiatuotanto, josta hyvin suuri osa tuotetaan jo vihreästi. Se on meille tärkeä kilpailutekijä tulevaisuudessa. Meillä on myöskin sähkön siirtoverkosto, joka on Euroopan parhaita. Ja se on syytä kaikella tavalla noteerata. Ja tämähän mahdollistaa tietysti tulevaisuudessa lisää investoinnit Suomeen, puhun nyt teollisuudesta ja kaupasta ja tämmöisistä siis tuottavista teollisuuksista, ei pelkästään esimerkiksi vedyn tekemisestä elektrolyysillä, joka sekin on erittäin tärkeä todellinen mahdollisuus meille. Meistähän voi tulla hyvässä lykyssä vedyn nettoviejiä,
mutta tietysti tavoite on, että käytämme tässä maassa siitä suurimman osan. Sähkön siirtoverkkojen kohdalla tosin keskustelua käydään myöskin siitä kapasiteetin riittävyydestä tulevaisuudessa. Totta kai joo. Se tarkoittaa vielä, että lisäinvestointeja sinne tarvitaan, mutta sinnekin. Lähtökohta on hyvä. Sinnekin. Kyllä. Mutta lähtökohta on hyvä. Joo. Muita voittavia tekijöitä. Otetaan Teemu vaikka. Varmaan yksi tavallaan liittyen oikeastaan ministerinkin tavallaan tuohon hukkalämmön hyödyntämiseen, niin mulla oli itse asiassa viime viikolla mielenkiintoinen keskustelu ranskalaisten kanssa Stuttgartissa, missä he kovin ison ääneen ja innoissaan selitti, että kuinka he ovat Dunkirkiin tekemässä tämmöistä verkkoa, missä teollisuuden hukkalämpöjä hyödynnetään alueellisesti. Ja me hetken sitä sitten suomalaisina kuunneltiin ja sitten sanottiin, että okei, okay, me ollaan tehty Suomessa sitä 30 vuotta ainakin. Ja ne oli, että he ajattelivat, että he ovat keksineet jotain uutta. Jos tässä Lauri aivan oikein korosti tätä meidän sähköön perustuvaa puhtaaseen sähkö, 95% jo fossiilivapaa sähkö tällä hetkellä, mikä oli siis aivan eri tilanne 10 vuotta sitten. No. Ja sitten taas tuota Teemu hyvin mainitsi tänne, että itse asiassa kaukolämpöverkot ja myöskin teollisuusalueiden yhteiset lämmönkäyttöalueet, niin nehän on jotain, mikä Saksassa puuttuu, joka on vienyt jokaiseen asuntoon kaasun. Ja nyt kun ei sitä kaasua enää saa käyttää käytännössä, niin ne on hirveässä vaikeuksissa. Nämä on meidän niin kuin onnistumisia, isoja hyviä lähtökohtia. Helpompi sähköistää kaukolämpöjärjestelmään perustuvat systeemit kuin muuttaa asioita jokaisessa asunnossa. Mutta mä otan nyt tässä kolmannen asian, että sanotaan, että meillä on tehty erityisesti Nesteen vedolla, mutta laajemminkin jo parikymmentä vuotta rohkeita työtä siinä, että korvataan nestemäistä fossiilista öljyä synteettisillä niin sanotusti uusiutuvilla polttoaineilla. Ja Nesteen tarinan moni tietää uusiutuvien osalta, mutta nyt väitän, että se näkyy myös siinä, että kun edetään tilanteeseen, jossa meriliikenteessä ja lentoliikenteessä tarvitaan massiiviset määrät vihreitä metanolia tai vihreitä ammoniakkia, niin meillä on paljon sellaista kemian osaamista Suomessa, joka mahdollistaa sen, että me itse asiassa loikataan suurvallaksi tässä, kun me rakennetaan se sille perustalle, että täällä on sitä sähköä paljon ja täällä on sitten myöskin biomassan sivuvirtoja, kuten hiilidioksidia, niin näistähän voidaan tehdä vaikka mitä. Mä olin itse asiassa tuossa, kun sanoin, että vähän kiirehdin tänne, niin kävin siellä Harjavallassa P2X:n tehdashanketta katsomassa, joka on aivan valmistumista vaille valmis, Suomen ensimmäinen teollisen mittakaavan vihreän vedyn tuotantolaitos ja Suomen ensimmäinen siitä vedystä metaaniksi synteettisesti tehtävän metaanin tuotantolaitos, josta lähtee siis venäläistä maakaasua korvaavaa puhtaasta sähköstä ja vedestä ja hiilidioksidista, talteenotusta hiilidioksidista tehtyä metaania nyt sitten joulusta lähtien toivottavasti jo sitten asiakkaille. Eli tämä on sellainen etu, jonka meidän kannattaa rakentaa, jossa erityisesti meri- ja lentoliikenteen osalta niin todennäköisesti 10 vuoden päästä huomataan, että se hiilidioksidin yhdistäminen vetyyn synteettisiksi polttoaineiksi tulee olemaan aika iso asia. Tuur, mitä lisättävää tähän voittavien tekijöiden listaan? Mä ajatellut, että Lauri tuo esiin sen, että meillä on varsinkin akkuarvoketju ajatellen, meillä on kaikki tärkeimmät mineraalit löytyy maaperästä Suomessa. Eli se on tietysti iso etu. Sitten meillä on todella hyvä prosessiosaaminen Suomessa. Me ollaan aina oltu vahvoja prosessikemia tai prosessipuolella. Eli se on vahvuus. Ja sitten meillä on teknologiayrityksiä, joilla on tämmöistä osaamista. Eli sitä tutkimus ja kehitystä tehdään koko ajan. Voi vaikka mainita Wärtsilä hyvänä esimerkkinä, joka kehittää koko ajan uusia moottoreita, jotka sitten pystyvät hyödyntämään näitä uusiutuja polttoaineita ja sitä kautta niin kuin parantaa maailmaa. Hyvä. Tältä pohjalta pitäisi ponnistaa, mutta tiellä on kaiketi jonkinlaisia esteitä, haasteita, jotka tulisi ratkaista. Niin mennään niihin. Mitkä teidän mielestänne ovat niitä suurimpia ratkaistavia haasteita, jotta Suomi olisi isompi maa vihreän siirtymän kilpailussa ja pystyttäisiin hyödyntämään myöskin nämä voittavat tekijät, joita nyt jo meillä on? Mihin pitäisi kiinnittää huomiota ja mikä pitäisi ratkaista? No jos aloitan tästä, niin tietenkin kaikissa hankkeissa edelleen asiat menee eteenpäin, jos hankkeet on kannattavia. Ja siinä Suomi on ollut aina hyvä aikaisemmin ja ollaan edelleen. Me ollaan laitettu meidän pieniä pääomia, mitä me tästä maasta löydetään, ilman ulkomaistakin apua, tavallaan hankkeisiin, jotka ovat aidosti kannattavia. Eli
semmoisiin hankkeisiin, kun me keskitytään myös jatkossa, niin me aivan varmaan saadaan hyvää aikaan myös sitten tulevaisuudessa. Ja kannattaviin hankkeisiin on aina rahoitusta saatavilla. Oikeastaan riippumatta, mikä rahoitusmarkkinoilla sitten kulloinkin tilanne on. Puheenvuorosi pitää sisällään sen, että sitä rahaa pitää saada ulkomailta. Monessa tapauksessa kyllä, mutta ei se ulkomaisen rahan tänne saaminen ole se varsinainen este. Jos meillä on hankkeita, jotka on kannattavia, me pystytään niitä esittelemään rahoittajille, niin se raha tulee. Tämä oli tietysti musiikkia korville, mitä Teemu sanoi sikäli, että vahvasti myöskin Orpon hallituksessa uskomme, että meidän kilpailuedut pitää olla niitä meidän luontaisia, niin voi olla niin kuin 3S, niin kuin puhumme sähkö, sähkön siirto, luvituksen sujuvuus, joka pitää tietysti olla projekti, jota parannetaan, eikä niinkään se, että me voitettaisiin sillä, että kun laitetaan Ruotsin ja Suomen ja Saksan niin kuin lahjashekkipinot vierekkäin, niin se meidän shekkipino olisi korkein, ei se yleensä ole. ja näinhän se pitäisi olla, että kannattavat investoinnit, jotka perustuu riittävän selvään selkänojaan esimerkiksi sille, että business uskoo, että päästökaupassa päästöoikeuden hinta nousee seuraavan 15 vuoden aikana edelleen, että meillä polttoaineen jakelijoiden päästökauppa johtaa siihen, että myös liikenteessä, meriliikenteessä muualla sen menee, niin että nehän pitää olla niitä kannattavuusdrivereita, jonka jälkeen sitten rahoitusmarkkina valitsisi parhaat munat ja tekisi ne päätökset. Mutta toki se meidän tämänhetkinen huoli, kun pitää valita listalta, niin kyllähän tämä rahoitustilanne on vaikeutunut sen takia, että erityisesti Yhdysvallat, mutta myöskin monet isot Euroopan maat, niin jakaa niitä lahjashekkipinoja. Ja me joudutaan tietysti kovasti miettimään, että miten me pärjätään tässä. Ja sen takia nyt sinänsä hallituskin on päättänyt kehysriihessä, että me tuodaan tämmöinen yhteisöverosta tehtävä aika tuntuva maksimissaan viidenneksen investointikustannuksista kattava verovähennys, joka voi olla 150 miljoonaa euroa per vihreän siirtymän iso investointi. Meillä on 400 miljoonan lahjashekkipino ensi vuonna tulossa budjettiin, josta pystytään joitain isoja hankkeita käynnistämään. Meillä on 140 miljoonaa euroa erillispotti sitten vielä ensimmäisille hiilidioksidin talteenottoon liittyville hankkeille. Ja onhan me pitkään jaettu Repower, kaikenlaisia EU-rahoja ja kansallisiakin energiainvestointitukia varmasti niihinkin hankkeisiin, missä moni teistä on ollut mukana. Mutta ne on ollut kuitenkin mittakaavaltaan niin kuin pienehköjä. Ja kyllä mua se toisaalta huolettaa, että nyt länsimaat nostaa tämän valtion osuuden näissä riskivalinnoissa aika isoksi, ja silloin huono puoli on se, että mun mielestä todennäköisyys sille, että tulee niin kuin vääriä valintoja, niin kasvaa. Tuur, miltä kuulostaa? Teilläkin on myöskin tehdashanke Vaasassa, joka odottaa alkamistaan, ja käsittääkseni myöskin Yhdysvalloissa, jossa oltiin jo vähän pikkelämmin liikkeellä nimenomaan näistä rahoitussyistä. Joo, siis meillähän on yksi projekti, joka siirtyy USAhan nimenomaan tämän USAn tukipaketin takia. Mutta toinen paketti tai projekti, joka jatkuu täällä Suomessa ja Vaasassa. Ja iso kiitos hallitukselle siitä työstä ja siitä signaalista, mikä nyt tulee. Mutta kuitenkin täytyy aina muistaa se, että monet projektit, jotka ovat tulossa tänne Suomeen, niin ne on ulkomaalaisia yrityksiä. Eli niille ei ole sitä, se ei ole niin Metsä Group, joka on juuret syvästi Suomen maaperässä, vaan ne on ulkomaalaisia, ne katsoo näitä eri maita, mitä mä saan sieltä ja täältä, ja ne tekee siitä business case, ja päättää sen takia, tai sen perusteella. Ja tietysti se, että ja mä ymmärrän, että Suomen valtiolla ei ole samat mahdollisuudet, mutta täytyy olla realistinen myöskin, että moni projekti menee muualle, koska se tuki on muualla on parempi. Ja siinä on varmasti EUlla on peilin katsomista, että miten tämä homma nyt tällä hetkellä menee tämän kriisirahamekanismin mukaan, että jäsenmaat pystyvät kilpailemaan omalla rahalla tällä tavalla, koska se ei niin kuin... Mitkä muut asiat, Tuuri ja oikeastaan Lauri voi jatkaa siitä, mitkä muut asiat sun kokemuksen mukaan nimenomaan vaikuttaa siihen, että Suomea ei valita? Luvitus. Se on äärimmäisen tärkeä asia, että ollaan huomattu, että tässä niinku Suomessa luvan saaminen kestää todella, tai sanotaan ehkä väärin, meillä on meidän oma projekti tuossa Vaasassa, niin aloitettiin yva-prosessi tammikuussa viime vuonna, ja nyt näyttää siltä, että
parin viikon sisällä me saadaan ympäristölupaa päätöstä. Eli niin kuin se prosessi viranomaisten kautta on todella nopea, mutta jos tulee valituksia, niin silloin kukaan ei tiedä, miten pitkä se prosessi tulee olemaan. Ja se on myrkkyä investointipäätöksellä, jos sulla ei ole mitään käsitystä siitä, että milloin sä saat sen lainvoimaisen luvan. Joo, jatketaan tästä kohtaa. Annetaan Laurille puheenvuoro. Se on ikävä kyllä juuri näin, kun tässä puhuttiin. Tämä luvitus on valitettavasti Suomessa jossain määrin ennustamatonta. Terrafamehan on hyvä esimerkki siitä, kuinka tämmöinen prosessi pääluvan saanti kestää yli 4 vuotta. Ja sehän on ihan tietysti yritykselle sietämätön tilanne, että siihen liittyy tämmöistä epävarmuutta. Ja sitten varsinkin, kun näihin käynnistyslupiin liittyy vielä sitten ympäristövakuuksia, jotka on summiltaan merkittäviä, niin tämä on semmoinen asia, joka myöskin ikään kuin estää sen ulkomaisen investoinnin tulemisen tänne Suomeen. Kai, joo. Suora vastaus ensin näihin kommentteihin, joo, tästä luvitusprosessista, joo, että onko näin, sille tehtävissä jotain? Sen takia pyysinkin, ja viikko sitten laittoimme 2 lakiesitystä lausuntokierrokselle, joista toinen on niin sanottu yhden luukun palvelumalli, ja siinä nimenomaan yritämme tarttua tähän erityisesti Tuurin kuvaamaan kuvioon, että meillä ehkä pääongelma ei edes ole se, etteikö viranomaiset tekisi kohtuullisessa aikataulussa kansainvälisesti vertailten lupaharkinnan, mutta sitten meillä tulee usein aika monta eri lupaa, joista kaikista voi valittaa, ja kaavapäätökset kunnassa vielä sitten päälle, jos kaavaa tehdään. Ja nyt tämä yksi luukku tarkoittaa sitä, että vesilain, ympäristönsuojelulain ja luonnonsuojelulain mukaiset luvat tehdään niin haluttaessa niin kuin yhtenä prosessina, niistä syntyisi yksi valituskelpoinen lupa. Ja myöskin avien, ja se toinen lakiesitys koskee sit sitä, että me muodostetaan vuoden 2026 alusta lähtien yksi organisaatio valtakunnallisesti, joka on lupa- ja valvontaviranomainen, johon nämä elyjen ja avien lupa- ja valvontatoiminnot yhdistetään, ja silloin ne ei myöskään enää käy niin, että ely valittaa avin lupapäätöksestä tai aivan tällaista. Niin, juuri. Sitten meillä on itse asiassa vielä rakennuslaissa nyt ehdolla tällainen puhtaan siirtymän sijoittumislupa uutena menettelynä, jossa voitaisiin, jos mennään kaavoittamattomalle alueelle, niin tehdään myöskin kaavapäätös siinä lupapäätöksen kanssa samassa, ja jälleen tulisi vain yksi valituskelpoinen lupapäätös. Et tällä tavalla yritetään niin kuin puhkoa tätä ongelmaa. Mä tiedän, että me ollaan käyty sekä varsinkin Tuurin kanssa ja Laurin kanssakin läpi näitä, että te olette molemmat joutuneet poikkeuksellisen hankaliin lupapyörteisiin, ja useinhan nämä hankaluudet Suomessa on liittynyt viimeisen 5 vuoden aikana käytännössä vesistövaikutuksiin, niiden arvioimiseen, erityisesti silloin, kun puhutaan uudesta teknologiasta. Sinänsä samalla täytyy sanoa, että viimeksi eilen keskustelin yhden aika ison investointitapauksen kanssa, jossa itse asiassa on juuri saatu päätös, että ei edes tarvitse ympäristölupaa, kun tehdään hiilidioksidin talteenotto ja sen jatkojalostuspäätös. Että kyllä meillä lupaviranomaiset sitten tietyissä tilanteissa on yllättävän joustaviakin. Mutta nämä vesistöasiat on tietysti ymmärrettävästikin vakavia ja vaikeita, mutta niissäkin niin oikeusvarmuutta tarvitaan lisää. Ja yksi siihen liittyvä hanke on se, että me pyritään säätämään EU:n vesipuitedirektiivin alueesta nyt myöskin kansallisella lainsäädännöllä niin kuin tarkentava kehikko, jossa siis tulee myös nykyistä laajemmat joustomahdollisuudet luvituksen yhteydessä päätettäviksi, jolloin toivottavasti entistä varmemmin lupaviranomainen ja eri tuomioistuimet lukee niin kuin samoja hallituksen esityksen perusteluita, kun sitä tulkitsevat, että ei käy niin, että yksi lukee EU-tuomioistuinta ja yksi lukee jotain muuta. Otetaan tähän väliin Teemu. Siinä tuli liuta ratkaisuja. Oletko luottavaisin mielin? Kuulostaako hyvältä vai epäiletkö? Kuulostaa hyvältä, että vielä jos saadaan tavallaan sinne sekä viranomaisille ELY-AVI-tasolle, että ei pelkästään, että yhdistetään ne vähän, että kun yhdistetään kuntiin, että jos kaksi huonoa kuntaa pistetään yhteen, niin se harvoin on yksi hyvä. Eli varmistetaan myös sen resurssoinnin kautta, että se homma sitten myös toimii. Ja totta kai pitää saada valittaa, ja se on tavallaan ihmisten kansalaisoikeus ja saa olla huolissaan. Ja silloin tavallaan valtiovallan oikeuslaitoksen täytyy vaan tavallaan pystyä pitämään huolta siitä, että ne päätökset tulee siellä kohtuullisessa ajassa. Mm. Koska tavallaan se, jos joku on tavallaan niin kuin yrityksille tai investoinneille myrkkyä, että ei tiedetä, ei pystytä yhtään ennakoimaan, mitä sieltä tulee, tai ei yhtään tiedetä, että kuinka kauan tässä sitten loppujen lopuksi kestää. Mm. Voisiko tässä heittää vähän palloa myöskin yrityksille?
Onko kaikilla yrityksillä taito tehdä hyviä hakemuksia? No kyllä pallon varmaan voi heittää yrityksillekin. Nämähän lupa-anomukset on erittäin työläitä. Niihin yleensä käytetään isoa joukkoa asiantuntijoita. AVI yleensä esittää lisäkysymyksiä. Ja se itse yvan jälkeinen valmistelu saattaa kestää kuukausia. Ja sitten kun se jätetään se anomus sitten lopulta viranomaiskäsittelyyn, niin ei todellakaan ole sillä hetkellä vielä tietoa välttämättä, että mikä se lopputulos tulee olemaan. Täällä on pari hyvää esimerkkiä Suomessa siitä, miten voi käydä ja mikä vaikuttaa sitten asiassa niin kuin maan maineeseen suorastaan. Mutta tämä täytyy muistaa, että nämä lupamenettelyt aiheuttaa myöskin merkittäviä kustannuksia, samoin kuin sitten se, että sitten itse lupien noudattamista valvotaan. Nämä on yritykselle isoja asioita. Se on käynyt selväksi nyt, että luvitus on yksi asia, joka olisi saatava parempaan kuosiin, jotta niitä investointeja myöskin saataisiin tänne enemmän. Löydättekö muita tekijöitä, jotka estävät niitä tällä hetkellä? Mennään sen jälkeen rahoitusmekanismeihin ja niihin vaihtoehtoihin. Niin, ja kyllä varmaan tuohon tavallaan haasteeseen myös tavallaan heitetään yritykselle, että aina vaan ei ole viisasta mennä sieltä, mistä aita on matalin. Että tavallaan semmoista... Tarkoitatko riskinottokykyä, rohkeutta? Osittain riskinottokykyä, osittain myös sitä, että sekin on myös tavallaan riskinhallintaa, että ollaan tunnistettu alueet, missä ympäristö esim. Lupa voi tulla tavallaan luvitusprosessista haasteelliseksi. Mikäli se riski on tunnistettu, niin se voi mitikoida sillä lailla, että no me hieman sillä osalla ikään kuin yliinvestoidaan, tai että me ylisuunnitellaan se asia jollain tavalla. Puuttuuko tämän tyyppistä rohkeutta sun mielestä suomalaisesta yrityskunnasta? No se on huono sanoa, että puuttuisi. Siis monellahan sitä on, sitä kykyä. Ja varsinkin jos mennään tavallaan mitä pienempiin yrityksiin me mennään, niin siellä sitä riskiottokykyä on. Siellä on monesti jopa yrittäjä taustalla ja se päättää, että mä teen tämän nyt vähän paremmin kuin toi naapuri tekee, ihan vaan varmistaakseni sen, että mä teen tätä myös sitten huomenna. Ja, mutta toki sitten tavallaan isoja yhtiöitä, jolloin omistajat, siellä on tietyt tavallaan tavoitteet, kannattavuudessa kaikissa, niin siellä toki tämmöisen päätöksen tekeminen on huomattavasti vaikeampaa, entä se on pienessä yrityksessä, missä päätöksenteko on tavallaan siellä. Se on se yrittäjä omasta lompsasta ikään kuin pois ja hän on ikään kuin valmis sen maksamaan. Ja mun käsittääkseni kyllä yksi semmoinen asia, mistä kanssa paljon keskustellaan, on se, että isot yritykset ja pienet ja startupit tekisivät entistä enemmän yhteistyötä tässä meidän maassamme. Mutta kyllä. Tuuri ja sitten Lauri. Mun mielestä, jos katsoo taas ulkomaalaisia yrityksiä, jotka tulee Suomeen, niin ne on todella riippuvaisia siitä informaatiosta, mitä ne saa sitten ammattilaisilta konsulteilta, viranomaisilta siitä, mitä vaaditaan. Eli mä oon aina sanonut, että mä en usko, että mikään yritys vastustaa sitä, että meillä on tiukat lait Suomessa, mutta meidän on pakko tietää, mitä vaaditaan meiltä. Silloin me voidaan itse tehdä päätöstä, tullaanko vai eikö tulla. Tässä on, se liittyy tähän ennakoitavuuteen taas, että kyllä me halutaan tehdä hyvää, mutta kun me ei sitten tiedä, mitä kaikkea pitäisi vielä tehdä, sitten miten paljon tämmöistä bufferia pitää rakentaa siihen sisään. Liittyykö siihen myöskin sen toimintaympäristön sellainen niin kuin muutos ja todennäköisyys, että asiat muuttuu matkan varrella? Semmoinen epävakaus. Totta kai tämä on teknologia, joka kehittyy koko ajan ja periaatteessa kun tehdasta rakennetaan, se voi olla, että ei edes tiedetä, mikä se lopullinen tuote on, mikä tullaan valmistamaan, koska se kehittyy koko ajan. Jatkasin tuosta, mihin Tuur jäi, että täytyy muistaa myöskin, että tämmöinen hankevalmistelu, se vie aikaa ja se maksaa paljon. Et jos sen hankevalmistelun lopputulos on se, että sitä hanketta ei toteuteta, niin sitä ennen on saattanut, varsinkin silloin kun puhutaan esimerkiksi raaka-aineista, niin on saattanut kulua kymmeniä, ellei 100 miljoonaa, ennen kuin edes tiedetään, että tulevatko luvat lopulta. Tämä täytyy kaikkien aina muistaa, että puhutaan merkittävistä summista silloin, kun puhutaan hankekehityksestä. Joo, mä tuosta epävarmuuksista vaan, joita tässä kaikkikin yritysjohtajat ympärillä
kuvailivat, niin yksi mitä tässä on sitten mietitty, ja siis hallitusohjelman pohjalta tullaan tarkastelemaan, että pitäisikö meidän ympäristöluvituksessa nykyistä astetta enemmän niin kun lähteä siitä, että kun tehdään uuden teknologian laitoksia, niin ettei kävisi niin, että varmuuden vuoksi evätään lupa, koska on riski siitä, että ei tiedetä, miten hyvin se prosessi toimii, niin voitaisiin myöntää lupa, joka on sitten sillä tavalla määräaikainen, että tietyn määräajan jälkeen sitä tarkastellaan, jolloin voidaan sitten mahdollisesti lisätä vaatimuksia, jos uutta teknologiaa on saatavilla. Nythän ikään kuin nämä lähtökohtaisesti on toistaiseksi voimassa olevia, ja se on ainakin nyt tuomioistuinten mukaan niin jonkun verran ikään kuin nostanut sitä myöntökynnystä, koska epävarmoissa tilanteissa sitten mieluummin tuomitaan ikään kuin ympäristön kannalta varman päälle. Ja tässä on tietysti tarkka paikka, koska sitten toisaalta totta kai investointi tekevä yritys tarvitsee takaisinmaksuajan mittaisen ajan ainakin siihen niin kuin varmuutta, että tässä ei kesken tuu sitten lisävaatimuksia sen takia, että joku uusi teknologia mahdollistaisikin tarkemman vedenpäästöjen vaikka hallinnan, mutta jotenkin tätä balanssia meidän pitää hakea, että toisaalta ei ole sitten niinkään, että me emme voi tietää, että mitä 10-15 vuoden päästä voisi jo tehdä, ja ikään kuin lähtökohta kuitenkin tulee olemaan se, että todennäköisesti siellä tullaan asentamaan laitteistoja, että vähän niin kuin kärjistetysti voisi sanoa, että jos 70-luvulla olisi vaadittu metsäteollisuudelta samaa vedenkäsittelyä kuin mitä nyt, niin ei niitä laitoksia koskaan olisi rakennettu. Teemu, ja sitten otetaan semmoinen välisummeeraus. Mutta tuohon ehkä semmoinen tavallaan lyhyt kuitenkin kommentti, että tässäkin asiassa on myös hyvää Suomen kannalta siinä mielessä. Et se myös kertoo, että me kehitetään näitä asioita tällä hetkellä ensimmäisinä läntisessä maailmassa, sanotaanko näin. Sen takia myös me tavallaan kohdataan sitä regulaation kannalta tai päästörajojen kannalta tavallaan sitä tietämättömyyttä, ei osata sanoa, mitkä ne rajat on. Se on yrityksille todella inhottava tilanne, todella inhottava, mutta myös kertoo siitä, että kyllä me täällä tehdään koko ajan asioita ja itse asiassa niin uusia asioita, että siellä on monta kysymysmerkkiä, jota nyt sitten valitettavasti ratkotaan tuolla eri oikeusasteissa esimerkiksi. Otetaan tämmöinen rohkeustesti tähän väliin. Mä nyt testaan teillä, että leikitään, että rahaa olisi, mutta riittääkö meillä täällä Suomessa rohkeus ottaa niitä isoja loikkia tässä vihreässä siirtymässä? Ottaa riittävän isoja riskejä ja kokeilla. Se, joka on sitä mieltä, että riittää rohkeus, niin käsi ylös. Yksi varma, kaksi epävarmaa ja neljäs todella epävarma kädennosto. Haluaako niin joku nopeasti kommentoida? Sitten me puhutaan investoinneista. No sillä lailla lyhyesti, että tietysti tätä voi monesta päästä mitata, mutta kyllähän meillä yksi haaste on varmasti se, että Suomessa sellaisia yksityisen pääoman keskittymiä on muutenkin vähän, ja sitten ne yleensä ovat suhteellisen konservatiivisia verrattuna niin kuin jo vaikka Wallenbergin hallitsemaan Ruotsin investorikeskittymään, niin ilmeisesti siinä on enemmän semmoista henkeä, että ollaan valmiita ikään kuin vähän niin kuin sä sanoit, niin kuin yrittäjäpohjalta ottamaan riskiä sitten kotimaan kehittämisenkin puolesta. Ja me ollaan ehkä monessa asiassa aika puhdasoppisia, ja myös markkinatalouden, niin kuin globaalin pääomamarkkinatalouden uskomisessa, mihin minutkin on ekonomistina koulutettu parikymmentä vuotta sitten, ja sen mukaisesti meidän eläkeyhtiötkin lähtee aika tarkkaan näistä niin kuin yleisistä tuottotavoitteista. Muista, että se rohkeus ottaa sitten suhteessa tuottoon vähän isompaa riskiä, koska uskotaan, että tämä otetaan niin kuin strategia, että tämä murros onnistuu, niin on se meillä ehkä haaste. Se on ehkä ymmärrettävää tämmöisen pitkään köyhän olleen maan niin kuin tilannetta, ettei tunnu niin vahvalta se oma positio ja ollaan tarkkoja sitten niiden viimein kertyneiden roposten kanssa. Mutta kyllä tämä mun mielestä meillä selvästi haaste on. Yksi muuten ehkä tähän vielä lisättäkö, ja tietysti teollisuusjohtajat tuntee tarkemmin, mutta meillä on myöskin pankkimaailma niin kovin kapea. Meillä on muutamia pohjoismaisia pankkeja käytännössä, ja niistä yksikään ei ole keskittynyt jonkun ison teollisen haaran rahoittamiseen. Jos me puhutaan vaikka telakkateollisuuden rahoittamista, niin ei meillä Suomessa ole sellaista pankkiryhmittymää, joka haluaisi sitä tehdä. Ja näkyy monessa muussakin asiassa, että näissä asioissa kyllä tämä rahoitusmusta meillä on niin kuin haaste. Me ollaan reunamarkkina muille maille, ja sitten itsellemme me ollaan aika vähällä virroilla pelataan. Kiitos tästä aasinsillasta, koska nyt olin juuri sanomassa, että Pohjoismaissahan on joitakin asiantuntijoita näissä pohjoismaisissa pankkeissa,
Suomessa, jotka nimenomaan on erikoistunut vihreän siirtymän investointeihin. Ja nimenomaan sieltä tulee vähän tätä viestiä, että Suomessa me ollaan vähän, ehkä juuri tämmöinen vähän niin kuin asenneongelma. Mä en anna tätä rohkeuskommentointipuheenvuoroa, koska meillä on kolme rohkean yrityksen rohkeaa johtajaa paikalla, niin tehän vaan kehuisitte omaa rohkeuttanne. Joten mun kysymys teille kaikille, nyt mennään sitten vielä syvemmälle sinne rahoitukseen ja niihin mekanismeihin. Henkilökohtainen kysymys jälleen. Tällä hetkellä, jos teillä olisi ylimääräistä rahaa, mihin vihreän siirtymän hankkeeseen te sijoittaisitte omia rahojanne, ja nyt ei saa mainita omaa yritystä, omaa toimialaa, eikä edes sellaista, mihin on joku tämmöinen sijoittajakytkös. Mihin laittaisitte roponne? Semmoinen ihan merkittävä summa, että pikkusen kiristää hampaita, kun sen tekee. Tuur. Tämä tuli hieman äkkiä. Tämä tuli yllättäen, joo. Ehkä, jos saa mainostaa firmoja. Kyllä, nyt saa sanoa, että joo. Mihin laittaisit rahat. Siis esimerkiksi tämmöinen firma. Ja puhelu tulee varmaan perässä sitten jälkeen. Mutta esimerkiksi semmoinen firma kuin Solar Food Suomessa, joka kehittää nyt niinku ruokaa hiilihaposta ja vedystä, ne tekee proteiinia. Tämä on niinku tämmöinen tulevaisuuden ala, mitä on kehitetty ruokabisnes. Suomessa. Joo. Lauri miettii kuumeisesti. Kyllä mä laittaisin rahani vedenpuhdistukseen, sulfaattiongelman ratkaisemiseen. Se on se, joka meidän pitää tavalla tai toisella saada hoidetuksi, koska se ratkaisee sitten erittäin monta muuta ongelmaa, erityisesti tuolla luvituksessa, silloin kun puhutaan esimerkiksi akkuarvoketjusta. Sinne mä satsaisin. Mm-hmm. Kai. Joo, nämä on hyviä, mutta kyllä mä ehkä laittaisin sitten niin kuin energian varastointi- ja kulutusjoustoratkaisuihin, koska kun koko maailma siirtyy tuulivoima, aurinkovoima painotteiseksi, niin ongelmaa ei ole tämmöisellä säällä, mutta sitten tammikuun 5. päivä meillä on ihan dramaattinen ongelma ja siihen on ratkaisuja, mutta liian vähän. Emo. Kyllä mun rahat menisi kaivannaisteollisuuteen ihan kaikki tyyni, että se mahdollistaa tämän kaiken, että jos me halutaan tavallaan yhteiskunta vihreäksi tai on se sitten liikennettä tai jos me halutaan siirtää enemmän sähköä, niin kaikki se tarvitsee mineraaleja, niin kyllä se olisi tavallaan se mun kohde. Tämä investointikierros ei ratkaise vielä sitä investointitarvetta, mikä meillä on tuossa vihreässä siirtymässä. Mä haluaisin sanoa sen verran tuohon kaivannaisteollisuuteen liittyen tässä arvoisille kuulijoille, että ajatelkaa, että Terrafame, joka tekee 30 000 tonnia nikkeliä, tekee 70% kaikesta nikkelistä, joka Euroopassa tuotetaan. Noin 18% kaikesta nikkelistä, jota Euroopassa kulutetaan, ne on noin prosentin kaikesta nikkelistä, joka maailmassa tuotetaan. Nyt mennään siihen investointitarpeeseen. Tässä on kuultu joitakin ministeriltä joitakin lukemia, minkälaisia tukia on ja minkälaisia niin kuin rahoitusmekanismeja valtion puolelta. Mutta mitä me tiedetään tämän vihreän siirtymän investointitarpeen mittakaavasta? Mä tiedän, että siitä esitellään vähän erilaisia arvioita, mutta noin vuositasolla, niin millaisista summista me puhutaan Suomessa? Tietääkö joku ministeri? Niin, no siis tietysti vuodet ei ole toistensa veljiä, että varmasti nähdään kiittyviä nousuja, mutta siis Suomeen on vireillä esimerkiksi elinkeinoelämän ylläpitämän rekisterin mukaan yli 200 miljardin euron edestä niin sanotusti vihreän siirtymän investointeja. Leijonan osa niistä on sähkön tuotantoa tuulivoimalla, merellä ja maalla, ja sitä tullaankin tarvitsemaan valtavasti, koska meidän sähkön tuotannon täytyy Pohjoismaissa moninkertaistua, jos me aiotaan korvata fossiilit omassa taloudessa ja houkutella tänne vielä lisää sähköön perustuvaa jalostavaa teollisuutta ja myöskin sähköistää meidän lämmitys. Autojen sähköistys on itse asiassa siinä sitten pienempi asia volyymissa, vaikka se ympärillä aina näkyykin. Mutta kyllä me puhutaan siis siitä, että meillä täytyy olla Euroopassa todella voimakas investointibuumi seuraavan 15 vuoden aikana. Se voi olla, että se ei ala vielä 2 vuoteen, mutta sen täytyy olla todella raju. Ne summat varsinkin koko Euroopan tasolla on sitten jo niin kuin 1 000 miljardin isommalla puolella helposti, jotka ikään kuin on välttämättömiä, jotta se esimerkiksi 90% nettopäästövähennystavoite, joka komissio suosittaa tällä hetkellä jäsenmaille hyväksyttäväksi, niin jotta se olisi mahdollinen 15 vuodessa ilman, että talouden tarvitsee supistua. Tässä muuten tässä välissä, kun mainitsit Euroopan, niin McKinseyn aivan tuore raporttihan kertoo siitä, että esimerkiksi Euroopan ja USA:n välillä tämä investointigäppi, mitä tulee suurten yritysten
investointeihin, siis sekä pääomamenoihin että tutkimukseen ja kehitykseen, niin suurin gäppi ja merkittävä gäppi on nimenomaan teknologia- ja energiasektoreilla. Eli nimenomaan täällä vihreän siirtymän ja globaalin kilpailun ytimessä. Mikäs nyt olisi, sä pääset Teemu ihan just, sä avasit jo suusi, mutta nyt tulee se kysymys. Ja sähän vastaat, mitä sä haluat. Kyllä. Mutta kysymys kuuluu, että mikä tämä ideaali rahoituskokonaisuus nyt on? Minkä tulisi tässä nykyisessä tilanteessa muuttua? Mitä yritykset tarvitsevat? Ja semmoinen ideaali rahoituspaketti ja mitä innovatiivista sinne tulisi tuoda, jotta tämä yhtälö oikeasti toimisi? Ja nyt sä saat vastata. No mä vastaan kuitenkin siihen sun edelliseen, että mitä se vaatii. Että oikeastaan riippumatta teollisuuden alasta, jos me halutaan yksi tehdas, niin se hintalappu on 500–1,5 miljardia, jos puhutaan tavallaan teollisen mittakaavan toiminnasta. Olkoon se sitten metallijalostusta tai akkuihin liittyvää asiaa tai elintarviketeollisuuteen, mutta se on suurin piirtein se koko luokka, missä pyöritään. Sitten voidaan vaan laskea, että kuinka monta tehdasta me halutaan. Ideaalitilanteesta tulee siihen tehtäväseen. No siis ideaalit, siis ainakin minulle on opetettu koulussa myös ihan samalla tavalla kuin ministerillekin, että pääomamarkkinat on tehokkaat ja pääoma suuntautuu kannattaviin hankkeisiin. Eli ne on niitä kannattavia hankkeita, mitä me rakennetaan siltä pohjalta, jos Suomea miettii näihin meidän vahvuuksiin nojaten. Ja sitten ne tulee tuolta kansainvälisiltä pääomamarkkinoilta. Tavallaan se investointiraha. Sellainen välisummeeraus tässä, että kun te sitten keskustelette niiden kansainvälisten sijoittajien kanssa, niin onko ne asiat, joita he pohtii, ne riskit, mainittu jo tämän keskustelun aikana? Vai onko vielä joku, joka on jäänyt sieltä? Mitä riskejä arvioidaan ennen tämmöistä isoa sijoitusta nimenomaan Suomeen? Onko joku jäänyt vielä? Maariskiä ei ehkä ole mainittu sillä tavalla. Joo. Se täytyy tässä ääneen sanoa. Tietysti tämä meidän NATOon liittyminen oli äärettömän tärkeä asia, että jos meillä sitä ei olisi, niin me pelattaisiin vähän erilaiselta pelikentältä kuin me tehdään tänä päivänä. Mutta haluaisin tähän sanoa vielä erityisesti sen, että mehän kilpaillaan kaikissa näissä hankkeissa kuitenkin muiden maiden kanssa. Että yleensä kansainvälisillä sijoittajilla on hankevaiheessa meneillään niin kuin useampia sijoituspaikkoja. Ja pelin ratkaisee sitten se lopulta, että mikä se kokonaisrahoituspaketti mukaan luettuna mahdolliset valtion tuet niin on. Että tässä olen esimerkkinä, että ruotsalainen Northvolt, joka on Ruotsin vihreän siirtymän keihäänkärki Skellefteossa, niin he ovat rakentamassa tehdasta Berliiniin ja saa Saksan valtiolta 900 miljoonaa tukea. Joo, toivottavasti se on hyvä, että Saksa ja Ruotsi maksaa oppirahoja ja tehdään me hienommat tehtaat sitten seuraavaksi. Kyllä. Ehkä tähän vaan ehkä sen verran sanoin, että mä ehkä konkretisoin tästä maariskistä kyllä sen, että kieltämättä kasvavassa määrin, varsinkin siis lähinnä ulkomaisten, varsinkin amerikkalaisten investoreiden silmissä, niin kyllähän tämä Itämeren huoltoreittien ja kuljetusreittien varmuus just tämän turvallisuustilanteen suhteen on sellainen. Se NATO-jäsenyys oli varmasti erittäin tärkeä vakuutuksen ensitodiste, mutta tämä on tämä logistiikan varmistaminen, niin näkyy osalla ja siitä meidän täytyy tietysti yhdessä tässä meidän liittolaisten kanssa pitää huolta, että meillä on niin varavaihtoehdot koko ajan olemassa, että me ei jäädä tänne pussin perälle. Ja seuraavaksi voisi tuossa varmaan, laittaa sitten, kun meillä on hyvä sähköverkko, se on laitettu kuntoon, niin sitten voitaisiin laittaa ne tiet kuntoon sitten seuraavaksi. Investoinnit valuvat tänne mittavissa määrin. Tuur. Ideaali, se, mikä on äärimmäisen tärkeä, jos miettii niin kuin rahoittajan näkökulmasta, on myöskin se, että näille investoinneille löytyy ostajia sille tuotteelle, mitä valmistetaan. Eli se niin kuin tämän näkökulman tänne. Siksi on niin tärkeää, että me saadaan se koko arvoketju rakennettua tänne, koska jos sulla ei ole asiakkaita sille, niin et saa kyllä rahoitustakaan sille projektille, vaikka se on tärkeä. Onko jotakin innovatiivista rahoitusmekanismia, jota hyödynnetään aivan liian vähän? Mun mielestä tämä hallituksen veronkevennysohjelma on hyvä esimerkki siitä. Ollaan otettu mallia tästä USA:n
verotukipaketista, että miten pystyy tukemaan semmoista yritystä, joka on jo sit vasta, kun se käynnistyy ja tekee tulosta, silloin niin kun saa sen hyödyn siitä tukipaketista. Jos ei toteudu, niin se ei maksa valtiolle mitään, mutta se on iso kannustin sitten yritykselle, jos se vaan on riittävän suuri. Se tulee oikeassa kohdassa. No sanotaan, että paras on, jos on yhdistelmä, että saa niin kuin investointitukea, mutta sitten tietää, että tämmöistä verokevennystä saa sitten tulevaisuudessa. Et se mun mielestä on tärkeää. No, kiitos Tuur, mä oon kaljan velkaa, mutta tähän sun kysymykseen, kehu hallituksen riipäätöstä, mutta lyhyesti vaan kysymykseesi, koska se on tärkeää, että mitä me käytetään liian vähän, niin EU:ssa on tällä hetkellä myös valtava määrä kaikenlaisia kilpailuohjelmia, tukiohjelmia, ja siinä varsinkin pienemmät yritykset ehkä aristelee sitä byrokratiaa, mutta esimerkiksi nyt vaikka Rengäsin ja Lahtienergian konsortio voitti ykkössijan Euroopan unionin vetypankin ensimmäisessä kilpailutuksessa puhtaan vedyn tuotannolle, että siis näissäkin kannattaa olla aktiivinen, ja ne on ehkä semmoisia, mitä me suomalaiset vielä vähän kainostellaan verrattuna meidän kykyihin. Viimeinen todella nopea kierros. Ei saa mainita kuin ehkä kaksi sanaa jokainen viimeisellä kierroksella. Jotta Suomeen valuisi enemmän vihreän siirtymän investointeja, mistä meidän pitää päästä eroon? Tuur. Pitkästä lupaprosessista. Lauri. Niiden ennustamattomuudesta. Kai. Liiasta kyynisyydestä. Teemu. Sama kuin Laurilla. Kiitoksia arvon panelistit tästä keskustelusta ja kiitoksia teille, että olitte kuuntelemassa. Ja mahtavaa, että siellä alkoi olla jo vähän varjoisampia paikkoja täällä penkeillä. Kiitoksia tästä ja keskustelu jatkukoon hieman epävirallisemmissa merkeissä. Ja oikein lämmintä ja ihanaa kesäillan jatkoa kaikille. Kiitos. Kiitos.